Morjesta ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Tänään jutellaan semmoisesta aparaatista kuin DJI Mic. Mut ennen kuin ruvetaan höpisee siitä, niin vedetäänkö kimpassa pullo kaljaa? No totta kai vedetään. Nimittäin tässä on suoraan tuolta Meksikon auringon alta tämmönen koronapissejä. Ei ole mitenkään tosiaan sponsoroitu, mutta tykkään kaljasta, niin vetästään. No mikäs sitten on tää DJI Mic? Se on tämmönen USB-lähetin vastaanotin mikrofoni, jonka saa kätsysti kiinnitettyä vaikka kameraan, ja sillä mä itse asiassa juuri nytkin tätä äänittelen. No itse laite tulee tämmöisessä todella tyylikkäässä mustassa laatikossa, ja se toimii myös näiden laitteiden powerbankina, ja sillä myös ladataan nää. Eli siihen menee ihan USB-C, ja siitä vaan virtaa tulille. Virtaa tulille. Virtaa tulille. Siellä laatikon sisällä on vastaanotin ja 2 lähetintä. Sieltä löytyy myös adapterit USB-C:lle, Lightningille ja sit yksi, minkä saa salamakenkään kiinni. Etenkin kiva, jos kameralla äänittelee. Sen lisäksi siinä tulee mukaan semmonen pussukka, mistä löytyy dead-catit ja 3,5 millin plugi, minkä saa sit tosiaan lyötyä esimerkiksi tohon kameraan kiinni. Tällä mikkisysteemillä voi yhdellä latauksella äänittää useamman tunnin matskua. Tässä on kantavuus tai valmistajalupaa 250 metriä. En tiedä pitääkö ihan paikkansa. Testaan joku kerta. Sillä ei ole oikeastaan mitään väliä, sillä nää äänittää omaa raitaa, joten vaikka se yhteys katkeaisi sun kameraan, ei ole mitään hätää, sillä sulla silti on loistavaa audiota siinä lähettimessä. No niin, eli mihin ja miten mä käytän tätä mikkiä. Mä käytän tätä tosi paljon esimerkiksi salakuunteluun. Tää voi jättää useammaksi tunniksi tänne päälle, kun sä oot pois täältä kämpästä ja sä kuulet oikeastaan kaiken, mitä täällä on tapahtunut siinä aikana. No okei, paskaleppä. Mä käytän tätä, kun mä kuvaan näitä YouTube-videoita. Mä pidän toista mikkiä koko aika tässä mun paidalla ja toinen on tossa mun yläpuolella softboxissa kiinni. Mä aikaisemmin kuvasin, mulla oli sellainen shotgun-mikki, mutta se osoittautui vähän silleen huonoksi, että jos mä pyörin tästä tai vaihtelin paikkaa, niin sit se ääni vähän muuttui siinä aina. Niin tässä on se hyvä puoli, että kun mulla on 2 mikkiä, toinen äänittää tossa ylhäällä ja toinen tässä, niin vaikka mä pikkuisen liikkuisin tässä, koko ajan tulee pirun hyvä audio. Ja siitähän te tykkäätte ja minä tykkään. No mitäs valmisteluita mä sitten teen ennen kuin mä rupean äänittää, niin mä lyön ton kapistuksen kiinni 3,5 millin johdolla tohon kameraan. Ja sen jälkeen mä yleensä säädän tasot. Ja siinä mä käytän apuna kuulokkeita. Mut jos sulle ei löydy kämpästä mitään kuulokkeita, niin ei haittaa, sillä tossa on todella selkeä näyttö tossa aparaatissa. Ja sä voit katsoa siitä ne tasot, että kunhan ne pysyy vihreällä koko aika, niin kaikki on aika varmasti hyvin. No sitten tosta kamerasta mä yleensä säädän volumet silleen +2–+5 ja sitten tosta vastaanottimesta mä laitan noin 0–5 desibeliä ja noista lähettimistä riippuen hiukan paikasta niin yleensä siinä 0 ja 12 desibelin välillä gainit. Sen lisäksi mä käytän low-cuttia, koska monesti saatan kuvata esimerkiksi tämmöisessä paikassa niin kuin nyt on, missä ilmastointi humisee, niin se vähän sitä huminaa sitten sieltä korjaa jo itse pois. Ja kun mä kuvaan esimerkiksi yksin, niin kuin täällä nytten, niin mä käytän tossa semmoista safety channelia, eli silloin se äänittää monoraitaa, mutta se äänittää silti 2 kanavalle. Ja toiselle kanavalle tulee se normaali, ja toiselle tulee sitten -6 desibeliä. Eli silloin aika pommin varma, että vaikka sä kiljuisit tässä, niin sulla on aina se toinen kanava, missä on hyvää ääntä. No sit viime viikolla mä keksin yhden uuden jännän jipon, mihin mä voin käyttää tätä. Eli mulla oli tulos yksi tosi tärkeä videopalaveri, ja mä ajattelin, että ei vitsi, mä haluan, että nyt on jotain tosi hyvää ääntä. Ja mä selasin YouTubea eka läpi, että pystynkö mä liittää tämän laitteen jotenkin mun tietokoneeseen. Ja mä katsoin varmaan 5 videoa, kaikki oli jotain 10 minuutin pituisia, ja kaikki oli täynnä jotain turhaa jargonia. Niin nyt mä kerron sulle, että voit käyttää. Koska tässä tuli laatikossa mukana USB-C-adapteri, niin sä käytännössä vaan lyöt tän kiinni sun tietokoneeseen ja katot sieltä asetuksista vaan, että sulla on tää RX lukee siellä audio in. Sen jälkeen sä voit käyttää tätä mikkiä ja tosiaan samalla katot tasot vaan kohdalleen, niin sulla on studioluokan ääntä kaikissa sun neuvotteluissa sen jälkeen ja sit sä oot
kaikkien videoneuvotteluiden kunkku. Sen lisäksi sä voit käyttää tätä myöskin kännykällä, eli sä voit laittaa tän kiinni Androidiin tai iPhoneiin. Tuolta löytyy tosiaan myöskin toi Lightning-palikka ja sitten tää USB-C-palikka. Vetäset ne vaan kiinni ja saman tien ei muuta kuin tulta vaan. Ja semmonen juttu vielä, että jos sä kännykällä kuvaat videoa ja käytät tätä, niin älä pelästy, vaikka se ääni ei kuulukaan siinä raidalla heti, jos sä kuuntelet. Sun pitää ottaa tää mötikkä irti tästä, niin sen jälkeen siinä videossa kuuluu se ääniraita. No niin, se olisi loppusilausta vaille valmis. Eli voiko halpa mikrofoni olla hyvä? Niin todellakin voi. Tää pieksee monta studioluokan mikrofonia aivan laudalta. Ja tänä päivänä tämän hinta on 259 €. Tää tuli vuosi sitten ulos. Ja just nytten, olisiko tämän kuun alussa vai viime kuun lopussa, tästä tuli uusi malli, joka on 359 €. Okei, siinä on 100 ero. Kannattaako ostaa kalliimpi vai tää vuoden vanha? Niin jos sulla on paljon ylimääräistä fyrkkaa, niin totta kai osta se uusin ja kallein. Mutta ostaisinko mä itse sen, niin en. Mä en usko, että siinä on mitään niin mullistavaa, ettenkö mä muutaman vuoden pärjäisi tämän kanssa aivan hyvin. Ehkä jos mä saan joskus käsin jostain sellaisen, niin mä voin tehdä jonkun vertailun, mutta ainakin tällä erää, niin mä menen tällä. Tää on luotettava ja toimii hiton hyvin. No niin, se olisi video tällä erää tässä. Jos sä tykkäsit, niin muista tykätä ja laita kommentteihin, mitä tykkäsit videosta ja miten sä äänität ääntä sun videoille. Ja muistahan ottaa kanava seurantaan, mutta tällä erää se on moi moi!